mal rüber. Kyllähän se V8 kyllä rouhii siellä. No, siis toi äänimaailma on kyllä kohdalla. Ei se pääse mihinkään todella makeata. Mitä tuota ahdettu V8? Se on vähän niinku, tieksä? Se on niinku V8. Tai korjapäne isolla murilla. Isoista pisseistä tulikin mieleen, että saadaanko Pinnerin tytöttäjä juokopistolla käymään ihastuttamaan? Ei. Ei ollut vitsi. Ihan oikeesti. Meitä, ettei tällä pala kovin, nyt on jää.